Moikka! Eli te toivotte blogissa, että mä vastaisin kysymyspostaukseen mieluummin videolla kuin tekstinä. Mä varmaan vastaan myös tekstinä, mutta mä tein nyt videon, koska niin moni toivoi sitä. Ja tästä tulee varmaan ainakin 2 osaa, koska niitä kysymyksiä on niin paljon. Niin mä laitan tähän eka just keppihevoisista ja sitten niin toiseen videoon muuhun liittyvät kysymykset. Joo, aloitetaan. Mili, älä mene sinne. Eli, mikä on lempikepparisi nimi omistasi? No, mä tykkään paljon universumista ja sitten ennen Jupiterista. Lemppari omista hevosistasi? No, Jupi totta kai. Ulkonäöllisesti paras hevosesi? No, varmaan justi Jupi ja Kingi. Unelmien keppihevonen? No, Jupi totta kai. Tunnistetaanko sua kepparikisoissa? Joo, koska niin kisoista tehdään yleensä WhatsApp-ryhmä ja niin me jutellaan siellä ja tyypit tietää, että mä oon tullut sinne kisoihin siis, joten kyllä mut tunnistetaan. Tärkein hepposi, josta et voisi ikinä luopua? No, Jupi. Entä hevonen, jonka voisit myydä, mutta et myy? No, ehkä Captain Hook. Se mä voisin myydä, mutta en mä kuitenkaan myy, koska en mä halua myydä sitä. Jos kaikki sun kepparit olis tippumassa kalliolta johonkin jokeen ja saisit pelastaa vain yhden, kenet pelastaisit? Täytyykö edes vastata Jupin? Mistä olet saanut Sashan? Mä vaihdoin sen yhteen Zebraan, joka oli alun perin tilari, mutta sitten sen tilaaja peru, joten mä vaihdoin Sashan. Tässä on Sasha. Niin mä vaihdoin Sashan siihen Zebraan tilariin. Ja Sashahan on KHT Roran tekemä. Kaikkien aikojen suosikkikepparisi. Jos tämä tarkoittaa niinku omista, niin varmaan Jupi. Tietenkin. Mut sit niinku muiden hepoista varmaan Hile Rommie. Ja Hile hän siis on lopettanut, mutta Rommie on tosi kiva. Mikä oli sun ekan kepparin nimi? No sen nimihän vaihtoi aika monesti, mutta lopuksi oli varmaan Candy. Olisikohan eka nimi ollut joku Picasso tai jotain? En muista varmasti. Kuinka moniin kilpailuihin ajattelit osallistua? Niinku tänä vuonnako? En mä varmaan osallistu niinku enää tänä vuonna kisoihin, koska mä osallistun nyt niin pariin ja mun kisamotivaatio on niinku täysin nollassa tällä hetkellä, jotta en varmaan osallistu mihinkään kisoihin enää. Katsotaan nyt, jos on jotain kivoja kisoja tässä lähellä, niin ehkä vois. Poni vai hevonen keppareissa? No, poni. Suurin osa mun tallin asukkaista on just poneja. Ja niinku ratsuponi ja niinku vähän isommat ponit, ei niinku mitään Shetlandin poneja, vaikka Roki on settis, mutta kuitenkin. Pieni vai iso keppari? No, sellainen keskikokoinen, koska en mä tykkää mistään kauhean isoista ja painavista. Enkä sit niinku toisaalta kauheista kirpuista, niinku Sasha on, koska niillä ratsastustuntuma ei oo kovin mukava. Jotta sellainen keskikokoinen hevonen on ihan hyvä mulle. Koska aloitit keppihevosharrastuksen? Mä sain mun ekan kepparin, kun mä olin 1, ja sit mä niinku aina pienempänä leikin, ja sit se leikki muuttui pikkuhiljaa harrastukseksi. Ja tän tallin mä perustin 2005, mut sitä ennenkin mä oon niinku harrastanut siis keppihevosia. Mikä on parasta keppiheosharrastuksessa? No se monipuolisuus, että niinku just kädentaidot kehittyä, niinku saa hyvää liikuntaa ja kavereita ja sit saa rahaa, jos sä teet tilareita ja tälleen, mutta se on monipuolista. Paras muistosi keppihevosten kanssa? No varmaan just niinku leirit ja kaverien kanssa yhdessä ollaan. Ja sit niinku kaikki yömaastot ja tälleen, varsinkin leireillä, ne on niinku ehkä niitä parhaita muistoja. Jos saisit ilmaisin tilarin keneltä vaan, niin keneltä ottaisit? Tää on vaikea kysymys, koska ei mulla ole mitään sellaista tiettyä oikeastaan. Mutta jos näin nopeasti pitäisi mainita, niin ehkä KHT Vermillon. Sillä on tosi nättejä hevosia. Niin varmaan siltä. Keneltä haluaisit ostaa keppihevosen?
En mä oikein tiedä, en mä niinku haluais nyt ostaa. Mutta no, en nyt keltään tietyltä, mutta jollain joku kiva hevonen myynnissä, niin vois ostaa tai haluais ostaa. Mitä mieltä vanhempasi ovat keppihevosharrastuksestasi? Niiden mielestä tää on ainoastaan hyvä juttu, koska just niinku on saanut paljon kavereita ja hyvää liikuntaa ja sitten niinku mä saan just tosi paljon rahaa, kun mä teen tilareita ja myyn ja tälleen. Niin niiden mielestä tää on niinku tosi kannattavaa ja hyvää liikuntaa ja kaikkea, niin ne ainoastaan niinku, ei niillä ole niinku mitään vastaan tai tälleen. Pidätkö keppareita harrastuksena vai leikkimisenä? No jos käsityöt ja rahan tienaaminen on leikkimistä, niin joo, kyllä se sitten on niinku leikkimistä, mutta en todellakaan siis pidä keppihevosia leikkimisenä, jotta se leikki ei ole vuodesta toiseen toistuvaa ja leikkimisellä ei tienaa rahaa, eikä niinku saa silleen kavereita ja tälleen, eikä leikeille järjestetä mitään SM-kisoja, että joo. Tykkäätkö enemmän ratsastaa keppihevosilla vai tehdä niitä? Tosi hankala kysymys. Tällä hetkellä ehkä just enemmän ratsastaa, mutta joskus siitä on niinku, että ei niinku ratsastaminen justkaan kiinnosta, mutta sitä enemmänkin niinku tykkäisi tehdä hevosia. Mut tällä hetkellä just toi ompelumotivaatio ja muutenkin hevosten tekeminen niin ei oikein nyt just innosta, että ehkä enemmän nyt tykkään ratsastaa tällä hetkellä. Montako vuotta olet harrastanut keppareita? No mä sain sen ekan kepparin kun oli 1. Mutta aktiivisesti mä oon harrastanut varmaan jotain 10 vuotta suunnilleen. Oletko koskaan aikonut lopettaa keppihevosia tai blogia? Kyllä olen, en varmaankaan blogia. Joo, blogia mä en oo meinannut lopettaa, mutta keppihevosta on ajatellut lopettaa. Tai siis, niin, on aikonut lopettaa, ajatellut se lopettamista ihan miten vaan. Mut joo. Kuka on paras Dust, Rocky, Josefina vai Spectre? No, varmaan Dust on niistä mun lemppari. Mikä olisi sun reaktio, jos yhtäkkiä löytäisit Nonan kirpparilta? Ja siis Nona mä myin Tammatali Delightille. Ja jos se yhtäkkiä olisi kirpparilla, niin no mä varmaan hämmästyisin ja kysyisin heti Nukilta, että miksi se on siellä ja tälleen. Joo, siinä oli niinku jotain peruskysymyksiä tavallaan keppihevosista ja muuta sikalaista. Sitten on keppihevosilla ratsastamiseen liittyviä kysymyksiä. Tykkäätkö enemmän matalista tyyliluokista vai korkeista aikaluokista? No varmaan tyyliluokat, matalat tyyliluokat on kivempiä. Onko oikea vai vasen jalkasi parempi? Mun oikea jalka on varmaan, no varsinkin niinku hyppiessä, mutta niinku nyt kouluratsastuksessa kun on mennyt, niin vasen laukka on jotenkin niinku tullut paremmaksi kuin oikea, vaikka mulla on vasen jalka ollut aina huonompi, mutta oikea jalka varmaan on parempi. Esteennätyksesi huonommalla jalalla. Se oli jotain 90 senttiä. Korkein pääsemäsi este, ensin pystyeste. 135 senttiä, siis keppiosan kanssa. Okseri. Jotain 110 senttiä. Trippeli. Trippeleitä mä en ole paljon hypännyt, mutta 100 senttiä varmaan. Maastoesteitäkään ei ole tullut paljon hypittyä, mutta 90 senttiä mä tos viime kesänä hyppäsin maastossa. Tykkäätkö mennä enemmän koulua vai esteitä? No se riippuu täysin fiiliksestä ja millainen sää on, mutta useimmin mä ehkä tykkään mennä koulua. Mutta sitten kesällä kun pystyn mennä paljon varmaan ja tälleen, niin mä tykkään mennä esteitä myös tosi paljon. Mut riippuu fiiliksestä. Esteennätyksesi tänä vuonna. Mä nyt en oo hypännyt keppiosten kanssa kovin paljon, vaan jotain 90 senttiä. Mutta ilman kepparia mä hyppäsin tossa just viime viikolla 126 senttiä. Paras hevosesi hyppäämään. Varmaan Jupi, mutta sillä ei ole niinku mikään kovin helppo hypätä. Sillä mä just oon hypännyt niinku ennätykset tälleen. Mutta nyt jotenkin on niinku tullut kauhean, että Jupilla on kauhean vaikea hypätä, niin
Ehkä joku tällainen vähän pienempi Tunisassa tai Nito tai joku tällainen. Montako keppiosta ratsastat päivässä? En yhtään. Tääkin riippuu paljon fiiliksestä tälleen. Että joskus mä voin ratsastaa tyyliin 6 hevosta päivässä ja joskus siitä on niinku viikon tauko, että mä en ratsasta ollenkaan. Mutta jos mä ratsastan, niin yleensä mä ratsastan noin 2 hevosta päivässä. Kuinka kauan ratsastat päivässä? No, riippuu ratsastanko ylipäätään, mutta yleensä kerralla mä ratsastan jotain vartista 45 minuuttiin. Varmaan puoli tuntia on yleisin. Tykkäätkö enemmän maastolla vai mennä koulua? No se riippuu just säästä ja fiiliksestä, että joskus koulua ja joskus maastoilla, mutta nyt mä niin en eniten varmaan maastoillut tästä talvella ja keväällä. Mutta ehkä se maastoilla on vähän kivempaa, ainakin joskus, mutta sitten joskus taas koulu on kivempaa. Kuinka monta kertaa päivässä ratsastat yleensä keppiosilla? No mä sanoin, että 2 kertaa jos mä ratsastan, mutta se kans riippuu, mutta keskimäärin sen 2. Ratsastatko jollain hevosella enemmän kuin muilla? En, mä just niinku, mulla oli talvella ja niinku viime vuonna ylipäätään ratsastuslistaa, että mä menin just sen mukaan, että niinku ei tullut mentyä samoilla. Mutta nyt mulla ei ole enää ratsastuslistaa, niin mä oon varmaan mennyt Kingillä nyt tässä keväällä enemmän kuin muilla. Mutta just pyrin sille tasapuolisesti menemään. Ja sitten keppiossa tai valmistamiseen liittyvät kysymykset. Lempparihevoskangassa. No mukavinta meillä on varmaan Teddy ja Fleece, mutta mun mielestä just miten saa parhaan lopputuloksen, niin varmaan Velbosta. Montako vuotta olet harrastanut keppareita? Ja tää ei liittynyt tänne kategoriaan ja mä oon tainnut vastata siihen. Paljon sulla on mennyt rahaa keppihevosharrastukseen? Varmaan jotain... En mä osaa yhtään sanoa, ehkä jotain 500, mutta mä oon maksanut siitä itse vaan tyyli jotain 300. Et enemmän tyylikkäästi loppuun muista 200 tilaa, mutta yritän nyt tän lopun nopeasti. Eli... niin. Mitä mä sanoin? Se taisi jäädä vähän keskeisen lause, mutta mä laitan tekstinä, jos jäi. Joo, niin. En nyt nosta keppiaiheisia kysymyksiä ei ole enempää, mutta sinne blogiin saattaa vielä tulla jotain kommentteihin. Ja mä en nyt ehdi vastata niihin videolle, niin mä vastaan sitten loppuihin tekstinä. Että joo. Ja tässä videolla häiritsevä kissa oli meidän pikkukissa Milli, pikkupentu. Tässä oli nyt tää keppariosuus ja se muut osuus tulee sitten joskus, kun ehdin kuvaamaan. Ja tosiaan kuvasin nyt täällä mun tallissa, koska tuolla sisällä jos yrittää kuvata, niin siitä ei tule mitään, koska siellä ei ole hiljasta. Ja muutenkaan täällä mä en häiritty ainakaan ketään. Että joo. No niin, sano Mini hei kameralle. Sanokko se hei? Niin se on. No joo, moikka!